Moikka! Meillä olisi tänään vlogin aiheena Q&A ja mulla on täällä seurassani Ville Moilanen, joka saattaa jollekin olla tuttu tuolta Polamkin Instagramin puolelta. Ja tänään me käydään vähän läpi kysymyksiä, mitä meillä on tullut eri kanavista ja vastaillaan niihin parhaamme mukaan. Ja paljon kysymyksiä me ollaan saatu liittyen noihin pääsykokeisiin, jotka tietysti kiinnostaa varmasti monia, jotka tänne on hakemassa ja lähdetään nyt siitä liikkeelle. Eli oikeastaan meillä on fyysisistä osioista tullut paljon kysymyksiä, että miten kannattaisi treenata, jos on hakemassa. Mitäs meillä olisi kerrottavaa? No joo, fyysisistä tuli aika paljon kysyttävää. Varsinkin kysyttiin, että paljonko on aikaa valmistautua näihin. Ja kyllähän niin kuin jos päättää hakea sitten, niin onhan siinä useita viikkoja ja kuukausiakin aikaa harjoitella näihin fyysisiin kokeisiin. Ja omasta mielestä nyt kannattaa kuitenkin ainakin fyysiset kokeet mieltää enemmänkin semmoisena plussana siihen, että ne ei ole enää niin tärkeä kuin mitä ne on ennen ollut. Ja mieluummin lähteä sitten siihen kirjalliseen ja psykologiseen kokeeseen yrittämään panostamaan enemmän. Kyllä. Et melkeinpähän niistä kirjallisista saa eniten pisteitä. Jep. Elikkä siihen kannattaa kyllä panostaa. Elikkä lukea sitä pääsykoen materiaalia läpi ja osata se mahdollisimman hyvin. Kyllä. Et fyysiset kokeet kuitenkin se on vain 20%, mitä niistä saa. Loppupisteisiin sitten, että se on vähän niin kuin semmoinen kerma kakun päälle. Kyllä, mutta ehdottomasti hyvä yleiskunto kannattaa olla ja käydä tsekkaa sieltä nettisivuilta ne osiot läpi ja testatakin niitä sitten vielä, että siellä on sitä ylätaljaa ja penkkiä ja kyllä. Juoksua. Niin. Joo, täysin ei kyllä kannata kuitenkaan ihan lähteä takki auki siihen fyysiseen kokeeseen, että reenata täytyy kuitenkin joka tapauksessa. Kyllä. Ja sen haluaisin ehkä sanoa vielä niistä psykologisista osioista, eli että siellä on paljon kysymyksiä tulee nopeeseen tahtiin ja siinä ei oikeastaan kyllä aikaa ole miettiä, eli kannattaa vastata se asia, mikä ensimmäisenä tulee mieleen, niin sillä varmaan pääsee aika hyvin sitten etenemään. Kyllä. Joo, sitten oli tätä Instagramissa oli kysytty täältä, että minkälaista asioista tämä psykologinen osio hylätään. Ja mä lähdin miettimään tätä asiaa nyt semmoiselta kannalta, että ei välttämättä kannata miettiä sitä niin kuin semmoisia yksittäisinä, että meneekö se jossain heikkohermosuudessa tai stressihallinnan vähyydessä, vaan sitä niin kuin koko psykologista osiota kannattaa miettiä semmoisena kokonaisena prosessina, mikä sitten lasketaan niin kuin yhteen vasta sen sehän psykologiset osiot jatkuu sitten kakkosvaiheessa vielä. Ja ne kaikki lasketaan sitten yhteen ja siitä katsotaan sitten tämmöistä niin kuin soveltuvuutta tähän ammattiin. Yksi kysymys, mikä me saatiin, liittyy tuohon meidän koulutuksen rakenteeseen, eli kuinka paljon on teoriaa ja sitten käytännön harjoitteita. Ja niin kuin mä tuossa mun viime blogissa mainitsin, niin ainakin ensimmäiset puoli vuotta oli tosi pitkälti ihan teoriapainotteista, eli ei ihan hirveästi ollut mitään käytännön juttuja, mutta nyt sitten kun ollaan päästy opinnoissa eteenpäin, niin on alkanut tulemaan enemmän ihan harjoituksiakin sitten. Ja Villehän on mua yhden kurssin edellä, niin Villellä on jo pikkasen enemmän opintoja takana, niin mitä sä sanoisit? Joo, kyllä se niinku koko ajan lähtee, koko ajan menee enemmän ja enemmän siihen käytännön hommaan, että niinku Emmakin sanoi tuossa, että kyllä se ensimmäinen puoli vuotta oli aika itsellekin aika shokki niin, että ajatteli, että kun tänne kouluun tulee, että se on sitä käytäntöä pääsääntöisesti, mutta se lähti sillä teorialla ja se on tietenkin tärkeää, että teoria on hallussa ennen kuin lähdetään sitten soveltamaan ihan käytäntöä sitä hommaa. Mutta meillä tosiaan koko ajan muuttuu enemmän käytännön hommiksi nämä ja koko ajan tulee enemmän harjoituksia, kun lähestytään sitä tulevaa harjoittelujaksoa tuolla syksyllä. Kyllä, mutta ehdottomasti kyllä meilläkin tuossa viime viikolla oli noita harjoituksia, niin niistä kyllä oppii tosi paljon paremmin silti. Joo, kyllä se teoriasta, kun pääsee itse tekemään. Joo, kyllä se on tuolla, kun luokassa sitten opiskellaan ihan kirjan avulla näitä juttuja, niin se tuntuu vähän, että ei siitä saa niin kuin semmoista otetta siitä hommasta ennen kuin sen pääsee kokeilemaan. Joo. Sitten tuolla ihan harjoituksissa. Joo, ja sekin vielä, että tietysti kun ensimmäisen kerran tehdään, niin eihän se voi olla ihan nappisuoritus, niin sitten siitä aina oppii paremmin. On seuraavalla kerralla mielessä, että ai niin, että kyllä. Tämä pitikin tehdä näin. Näinhän se on, että tuolla harjoituksessa pitää virheistä oppia sitten. Että. Jep. Sitten vähän kysyttiin myös tuosta meidän työharjoittelusta, eli tässä on noin 1,5 vuotta opintoja ennen kuin lähdetään työharjoitteluun. Ja se kestää tosiaan 10 kuukautta ja se on palkallista harjoittelua sitten meille. Ja oikeastaan ihan koko Suomi on käytössä noissa harjoitteluissa. Eli
eri puolelle Suomea voi sitten lähteä harjoitteluun. Toivoohan pystyy jonkin verran, mihin haluaisi lähteä, mutta oikeastaan kyllä perheelliset menee siinä edelle. Joo, siitä oli paljon. Me Instagramiin tullut tosi moni oli halunnut tietää tähän, että miten se vaikuttaa ulkopaikkakuntalaisille ja tämmöisille perheellisille. Niin perheelliset ja ulkopaikkakuntalaiset tietenkin menee sitten etusijalla. Ja etenkin ne perheelliset sitten, mutta siihen ei kannata liikaa kuitenkaan luottaa, että jos on perhe, niin ei välttämättä ihan täysin varmasti pääse sinne omalle paikkakunnalle harjoitteluun. Eli jokaiselle laitoksellehan on tietty määrä, joka otetaan harjoittelijoita. Eli joltakin kursseilta saattaa olla tosi paljon joltain tietyltä paikkakunnalta ja sitten saattaa olla vain 4 paikkaa, niin sinne otetaan ne 4 ja muut sitten menee muualle. Kyllä. Ja sitä ei niin kuin, esimerkiksi siinä vaiheessa, kun me tullaan kouluun, niin siinä vaiheessa ei vielä edes tiedä, että kuinka monta paikkaa on esimerkiksi omalla paikkakunnalla on harjoittelupaikkoja. Myös kysyttiin, että mitä se harjoittelu pitää sisällä, että onko se pelkkää kenttätyötä vai mitä, niin siinä on, se on jaettu se harjoittelu jaksoihin. Eli siellä on nimenomaan kenttäpuoli, mutta sitten siellä on myös tutkintaa ja lupapuolta. Ja se vähän vaihtelee, että millä sitten aloitetaan. Jotkut menee heti kentälle ja jotkut tutkintaan. Että. Joo. Ja näin menee sitten, että se kenttäjakso on se kaikkein pisin jakso siellä. Ja sitten tutkinta on se toiseksi pisin ja tämä lupapalvelu on sitten tämmöinen vähän lyhyempi jakso siinä. Joo. Että kaikkia pääsee kyllä kokeilemaan siinä, että miltä tuntuu sitten, mikä tuntuu omalta. Kyllä. Että varmaan sitten, jos ei vielä, mulla ei ainakaan välttämättä ihan selvänä ole vielä, mitä haluaisin tehdä, niin varmaan harkassa pääsee vähän miettimään sitten, että onko itselle parempi kenttä tai tutkinta. Että. Joo, kyllä nimenomaan itsellekin on kyllä tässä vaiheessa koulua vielä niin avoinna nämä hommat, että mihin haluaa lähteä, kun ei ole mistään kokemusta vielä, niin ei tiedä, että mikä siinä oikeasti kiinnostaa sitten. Että. Kyllä. Sitten meillä oli tullut kysymystä hakijamääristä, eli kuinka paljon vuodessa tänne hakee opiskelijoita. Meillähän on 4 kertaa vuodessa tämä haku, eli tammikuussa, huhtikuussa, elokuussa ja lokakuussa alkaa aina uudet kurssit. Ja nyt tämän vuoden alusta suurin piirtein 100 oppilasta otetaan aina jokaisessa haussa sisään. Eli pikkasen tietysti riippuu, se aloituspaikkamäärä ei ole aina sama, että se vähän vaihtelee sitten. Ja naiskiintiöitä kysyttiin myös, että onko täällä naiskiintiöitä, niin ei ole. Enkä kyllä tiedä, onko koskaan ollutkaan sellaista, mutta mun mielestä suurin piirtein 1/3 täällä on naisia. Eli ihan hyvin meitä täällä on, vaikka miesvaltainen ala onkin. Joo. Ja nuo hakijamääräthän sitten kanssa vaihtelee aika paljon, että esimerkiksi minun haussa, kun mä silloin hain aikoinaan, niin oli yli tuhat hakijaa, joista sitten kuitenkin alle 1000 muistaakseni tuli pääsykokeisiin. Että niitä on myös monta, jotka hakee, mutta ei sitten jostakin syystä tulekaan pääsykokeisiin. Kyllä. Ja siinäkin tietysti karsitaan jo, kun hakee, niin siellä on tietyt standardit, eli jos saattaa olla jonkinnäköistä rikosrekisteriä tai muuta, niin ne saattaa olla sitten sellaisia tekijöitä, että et pääse edes niihin pääsykokeisiin sitten. Kyllä. Paljon on myös kysytty siitä, että mihin kannattaisi panostaa esimerkiksi lukiossa, mihinkä aineisiin, jos haluaisi tänne päästä, tai onko aikaisemmalla koulutuksella tai työkokemuksella mitään vaikutusta, niin on kyllä, on vaikutusta. Eli kaikesta on kyllä hyötyä aikaisemmasta kokemuksesta. Joo, koska sittenhän varsinkin siinä vaiheessa, jos haluaa lähteä, siis poliisissa on kuitenkin niin paljon kaikkia erikoistumisaloja, mihin lähteä sitten, niin kyllä itse ainakin väittäisin, että lähestulkoon kaikesta aikaisemmasta opiskelusta ja opinnoista, tutkinnoista voi olla hyötyä tällä ammatilla. Kyllä. Ja ihan työkokemuksestakin sitten, melkeinpä miltä alalta kyllä vaan, niin kaikesta on hyötyä. Ja hyväksi lukujakin pystyy tekemään osittain. Joo, pystyy esimerkiksi kielissä, englantia, ruotsia, tämmöisiä pystyy hyväksi lukemaan. Mutta lukiossa sitten kaikki lukiolaiset, jotka miettii sitten poliisikoulun hakua, niin kannattaa panostaa ruotsiin ja äidinkieleen. Kyllä, ehdottomasti. Jos tämän olisin tiennyt tuossa peruskoulussa, niin olisin varmasti enemmän lukenut. Mutta. Kyllä, varsinkin etenkin se äidinkieli sitten täällä kirjoitetaan ihan älyttömästi kaikkea. Kyllä. Tulevassa ammatissa kirjoitetaan tosi paljon. Saatiin myös kysymystä siitä, että onko mahdollista lähteä ulkomaille vaihtoon tämän koulutuksen aikana. Niin kyllä on. Muutamakin vaihtoehto siihen löytyy. Eli meillä on tämmöinen Nordcop-vaihto,
Pohjoismaihin, joka kestää 3 viikkoa. Eli siellä on käytännössä Ruotsi, Norja ja Islanti maat, mihinkä voi mennä. Ja siinä tosiaan se kielitaito on kyllä ihan hyvä, että jos ei ole varma omasta kielitaidosta, niin ei ehkä kannata lähteä. Joo, ei ole minun juttu se Ruotsiin lähtö ainakaan. Joo, Islannissahan tietysti käsittääkseni englantia puhutaan siellä, että ei ole tarkoituskaan, että Islanti sujuisi, mutta... Eli ne on vaihtoehdot, ja sitten on myös viikon mittainen vaihto Viroon ja Saksaan mahdollisia. Eli pikkasen vaihtoehtoja kyllä löytyy, ja niistä saa sitten opintopisteitä. Kyllä. Joo, ja sitten meillä on mahdollisuus esimerkiksi täällä meidän koululla järjestetään esimerkiksi tämmöinen tapahtuma muun muassa tänä keväänä, mihin tulee sitten Virosta ja Saksasta opiskelijoita, poliisiopiskelijoita. Ja meillä opiskelijoilla on sitten mahdollisuus hakea isännöimään tämä tapahtuma. Ja sitä kautta sitten saataisiin tämmöistä kansainvälistä osaamista. Kyllä. Joo, ja sitten oli tullut täällä Instagramissa kysymystä tämmöinen, että mitkä ovat poliisin 5 tärkeintä ominaisuutta. Ja mun mielestä yksi tärkeimpiä ominaisuuksia on tietenkin rehellisyys. Kyllä. Mun mielestä se aito auttamisen halu pitää myöskin tulla itsestä, että se on mun mielestä tärkeää. Joo, ja kyllä varmaan niin kuin tuommoinen auttamisen halu ja tämän tyylinen niin on ihan kaikille, jotka tähän haluaa edes hakea, niin pakostakin tulee tuommoinen. Kyllä. Ja sosiaalinen ihminen tai tämmöinen ulospäin suuntautuneisuus on aika pop. Kyllä. Ja sitten sanoisin, että semmoinen pilke silmäkulmassa täytyy varmaankin olla, että jotain ihan vakavissa on kaikkea, mutta kuitenkin sitten tarvittaessa semmoista jämäkkyyttä täytyy olla. Joo. Ja sitten viimeisenä vielä ainakin omasta mielestä tämmöinen hyvä ongelmanratkaisukyky täytyy olla, että pystyy tämmöiset nopeat erikoiset tilanteet hoitamaan sitten. Kyllä. Just näin. Siinä oli aika monta kysymystä, johon toivottavasti vastattiin hyvin. Joo, toivottavasti tuli nyt tältäkin meidän puolelta vastaukset. Ja kiitos kaikille. Tuli tosi paljon kysymyksiä Instagramiin meille, Villelle ja Marialle. Niin kiitos näistä kaikista kysymyksistä ja toivottavasti tuli hyviä vastauksia. Joo, kiitos myös Villelle, että pääsit mukaan tähän oli vlogiin. Mukava tulla nyt tähän. Kyllä. Ei mitään muuta kuin me nähdään seuraavassa vlogissa sitten. Moro!